Tervetuloa Follow Farmerin 3. jaksoon. Ei tällä kertaa jaksoa, ettei vahinkoa. Piti eilen illalla vähän ruiskuttaa vielä glyfosaattia. No, nyt se saatana päätti tippua koukusta pois ja raatuna tällä pellolla, mutta ei kai se auta. Nyt me lähdetään kuvailemaan vähän Follow Farmeria ja ruiskutellaan sitten myöhemmin, kun saadaan taas laitteet nippuun. Tässä ollaan oraita katsomassa ja nyt näyttää olosuhteisiin nähden nämä oraat näyttää kuitenkin yllättävänkin hyviltä. Vettä ei ole satanut pisarakan kylvön päälle, mutta yllättävän hyvin sitä pohjakosteutta kuitenkin on siellä maassa ollut. Ja siinä vaiheessa, kun kylvöjen aikaa ennuste rupesi näyttää hellettä ja erittäin kuumaa, niin tehtiin silloin johtopäätökset, mitkä oli oikeita ainakin tähän aikaan katsottuna, oli se, että äästettiin syvempään, eli noin 5 senttiin, ja sitten kylvettiin niin syvään tai vähän matalampaa. Eli se idea on saada ne siemenet aina sinne muokkauskerroksen pohjaan, ja ikinä ei keväällä äästetä tai muokata syvempään kuin mitä se kylvösyvyys on. Jos äästys menee syväksi, niin sitten pitää kylvää vielä syvempään, että saadaan järkevä orastuminen aikaan, myös tämmöisissä keleissä. No täältä kun kaivellaan nyt tätä orasta, niin näkee silmämääräisesti on kylvö onnistunut hyvin, eli siemenet on täällä ihan muokkauskerroksen pohjassa, noin 4,5–5 sentin syvyydessä. Ja yllättävää kyllä, niin tämä maapohja tuntuu kosteelta sieltä missä nämä siemenet on. Ja jos vertaa täällä yleisellä tasolla Suomen kylvöjä, niin sanoisin, että on onnistuttu tänä vuonna poikkeuksellisen hyvin, vaikka näissä meidänkin oraissa huomautettavaa on. Tälle pellolle piti kylvää alun perin maissia. Nyt kävi kuitenkin niin, että tavarantoimittajan siementoimitukset myöhästyi niin paljon, ne olisi mennyt 1,5–2 viikon päähän siitä hetkestä, kun piti tehdä päätös, mitä tehdään, ja päädyttiin siihen, että jätettiin maissit tänä vuonna kylvämättä. Tämmöiset lämpötilat, savimaat ja helteet, niin ei olisi ollut järkevää lähteä kylvämään siihen olosuhteeseen maissia niin myöhään. Tällä hetkellä ainakin tuntuu, että valinta oli oikein. Se, että millaisen katastrofin se aiheuttaa myöhemmin ja aiheutuuko sitten rehupulaa sitten naudoille, niin se sitten näkee syksymällä kautta edes talvena. Taas tultiin yhdelle ohralohkolle katsomaan. Joo, tämähän näyttää kyllä erittäin mallikkaalle. Joo, kyllä täällä ihan ok on orasta. Rikkaakin näyttää olevan tulon päällä, mutta niiden torjunta sitten myöhemmin. Mitä sulla on visioissa? Joo, ajatuksena on laittaa biatlon rikka-aineeksi ja sitten jonkin verran, jos keli sen sallii, niin korrensäädettä juureen. Koetaan pidetellä korren kasvua tässä alkuvaiheessa. Kyllä. Joo, se kuulostaa erittäin fiksulle, että biatloni toimii varmasti näihin ja nämähän on tosi puhtaita tällä hetkellä. Taisit aikaisemmin mainitakin, että olet kintoa käyttänyt, että se torjuu tehokkaasti kyllä taudit, antaa pitkää suojaa ja sillähän on positiivisia vaikutuksia siihen juuriston kasvuunkin. Joo, kintolla tosiaan suuri osa peitattiin ja jonkin verran muillakin aineilla, että täytyy myöhemmin sitten katsoa, että mitkä siinä oli erot. Mutta joo, kasvus näyttää nyt ihan puhtaalta. Sitten vähän ajan päästä toisessa ruiskutuksessa on tarkoitus vetää sitten meräksmaksia sinne ja pikkusen myöskin tautiainetta, pieni määrä. Ja sitten 3. ruiskutus, niin sinne tulee sitten tautiainetta, pääannos ja sitten korrensäädettä 3. kerta, mikäli säät sallii sen. Se täytyy katsoa tilanteen mukaan. Eli 3 ruiskutuksen taktiikalla. Kyllä, siitä lähdetään ja karsitaan tarvittaessa. Oikein. Että paljon kotosta rehua tulee ja laadukasta. Toivotaan niin. Nurmet näyttää olosuhteisiin nähden ihan okolta. Ei mitään superpitkää vielä, mutta tämä lohko on talvehtinut hyvin. Ja kasvu näyttää olevan käynnissä, mutta vettä kaivattaisiin täälläkin. Ja ongelma tässä on myös se, että kun nyt on niin paljon ollut lämpöä tähän kohtaan, nurmi on kehittynyt aika nopeasti, niin voi tulla aika nopeasti se tilanne, että joudutaan ensimmäinen rehu tekemään. Vaikka se on lyhyttä, mutta se käy muuten liian vanhaksi ja D-arvo sitten häviää lopullisesti siinä kohdassa. Joudutaan tekemään kompromissi määrän ja laadun suhteen. Tämä nurmi tässä on pääasiassa timoteitä, lisäksi sitten seoksena vähän muitakin lajeja. Ja tämä on perinteisesti ollut tämmöinen hyvin varma sadontuottaja. Ja sitten on ollut kokeilussa myös vähän muita, jotka ei sitten ihan kaikki on mennyt niin kuin Strömsössä. Mennään katsomaan niitä. Tällä lohkolla oli ruokonataa, joka kuitenkaan ei talvehtinut. Ja sitten mietittiin, että millä tältäkin lohkolta saadaan maksimimäärä rehua eläimille tälle kesälle. Vaihtoehtoina oli kylvää vilja tähän, joka korjataan toisen sadon yhteydessä.
Sitten yksi vaihtoehto oli Sudanin ruoho, johon sitten lopulta päädyttiin. Eli kyse on yksivuotisesta kasvista, joka kylvetään keväällä vähän niin kuin rypsi suht pintaan. Ja sitten siitä otetaan yksi sato syksyllä noin syyskuun alussa. Ja määrän pitäisi olla suurin piirtein sama tai jopa sama kuin mitä 3 nurmisadolla. No, kuinka se onnistuu, sitähän me emme tiedä, mutta sitten nähdään syksyllä, että miten kävi. Tämä tehtiin sillä tavalla, että muokattiin 2 kertaa ja kylvettiin melkein heti perään uudestaan. Eli maksimissaan tunnin se maa oli auki. Ja idea oli se, että se vähentää sitten sitä kosteuden häviämistä kautta menetyksiä. Ja kyllä tämä on ihan niin kuin kosteet täältä alta. Kyllä tässä niin kuin on ihan mahdollisuudet, että tämä lähtee täältä itämään. Todella hyvä. Ja vaikka tämä oli tosi katastrofi muokkausta, niin kyllä ne kumminkin hienoa saatiin. Se wave-diski oli yllättävän hyvä peli, että vaikka tässä on tämä kokkaretta, niin täällähän on kumminkin tämä hienoa, joka pidättää kosteutta. Niin aika mukavasti. Meillähän tämä nurmen lopettamistrategia on vähän erilainen mitä muilla. Suurin osa glyfoosen ja sen jälkeen kyntää. Meillä syksyllä laitetaan glyfosaatilla nurmi pimeäksi ja sitten jätetään talveksi nurmelle ja keväällä sitten vedetään lautasmuokkarilla siitä. Lähdetään katsoa vähän miten ne on tänä vuonna onnistunut. Eli tässä on ollut viime vuonna nurmi ja ihan hyvä nurmi olikin, mutta päätettiin uudistaa se, kun se kävi vähän vanhaksi. Ja syksyllä tosiaan glyfosaatilla tapettu ja sitten lautas muokattu keväällä. Ja niin kuin näkyy, kauhean paljon ei näitä mättäitä enää täällä ole. Et suht hyvin tämä meni. Lautas muokattu kertaalleen, sen jälkeen äästetty 2 kertaan. Ja sitten seuraavana syksynä vasta ajetaan kultivaattorilla. Täällä navetassa meillä on vähän auki 600 lihasonnia ja nämä puputtaa aikamoisen määrän ruokaa. Ja tavallaan meidän pitää sillä peltoviljelyn optimoinnilla ja onnistumisella varmistaa, että saadaan tänne sitten riittävä määrä ruokaa. Rehua menee vuodessa noin 3500 tonnia, juurikasleikettä noin 1000 tonnia ja viljaa noin 600 tonnia. Ja tänä vuonna vielä maissia sitten menee muutama 100 tonnia maissisäilörehua. Että saadaan riittävä määrä rehua pellolta, niin täytyy saada onnistumaan kaikki. Muuten on katastrofi, koska karkea rehua ei pysty oikein ostamaan mistään. Viljaa voi ostaa, sen kanssa pärjää kuitenkin paremmin. Sitten meillä on myös se noin 4000 lihasikapaikkaa, nekin popsii jonkin verran ruokaa. Eli viljaa menee noin 2500 tonnia, ohraa ja vehnää. Sitten sen lisäksi tulee koskenkorvalta, kun tehdään koskenkorvaa viinaa, niin sieltä jää sitten ohravalkuaisrehua. Ja sitä tulee pumppuautolla noin 3000 tonnia vuodessa. Ja sitten käytetään vielä lisäksi elintarviketeollisuuden komponenttina heraa meijereiltä ja sitä kuluu noin 3000 tonnia vuodessa myös. Mieluummin tietysti korjaan sen tarvittavan viljan omilta pelloilta, koska siitä ei tule erikseen laskua. Se on siinä mielessä mukavampaa. Ja syksyllä kun ollaan siinä tilanteessa, että Assentoftin siilo 1700 kuutioa on täynnä viljaa, niin siinä vaiheessa on mukava sitten olla kevääseen asti. Mutta sehän riippuu vuodesta. Itse en voi vaikuttaa viljoihin, mutta itse voi vaikuttaa siihen, että mikä on mahdollisuus saada sieltä pellolta. Nyt tultiin salaoitustyömaalle. Tässä on heinäpelto, mikä oli sarkaojissa, mutta soveltuu vähän huonosti nykyvehkeille, niin laitetaan siitä ojat tukkoon ja kylvetään sen jälkeen sitten heinäsuojaviljaa, joka tehdään ensimmäisen rehunteon yhteydessä. Ja työthän suoritetaan meidän tilan omalla salaojakoneella. Kyllähän semmoinen nyt jokaisella pitää olla, että saa kunnon ojitukset. Mutta mä lähden nyt salaoittaan. Kiitos tästä jaksosta. Nähdään myöhemmin. Moi!